Se on kaukosäädin. Se on kynä. Mitja. Kuka on vähän riehunut yöllä, kuka? Eikä niin vähäkään. En se minä ollut. En se minä ollut. Kurr. Kuules, Kolli. Kuules, Kolli. Mitä? Mitä? Onko äitin poika? Onko? Eikö se pussu, annatko? Eikö mamma ota syliin? Tyhmä mamma. Niin. Nykä? Ai. No, minä haluan syliin. Vai, vauva. Vai, vauva.